soitto visailemaan. Tänään sinulla olisi mahdollisuus tienata itsellesi tonni kahisevaa. Eli heti kun tiedät, mikä on näiden julkisuuden henkilöiden pituusjärjestys, anteeksi, ikäjärjestys, nuorimmasta ensimmäiseen, tai siis vaan, voi hyvän aika. Nuoren ensin, sitten se keski-ikäisiä, sitten vielä ihan niin kuin viimetteeksi se vanhin. Kyllä, näinhän se menee. Hienosti saatiin tämäkin sitten niin kuin auki. Mutta tosiaan ruudussa lukee se, jos minun sekoilustani et sano mitään järkevää tolkua, niin ei se mitään. Eli tässä on siis kolme henkilöä, jotka sinäkin aivan varmasti tunnet. Laita heidät ikäjärjestykseen. Ja tosiaankin jokaista julkisuuden henkilöä tässä vastaa numero ja sinun tulee tuolla linjalla, kun lähdet soittelemaan numeroon 0700 80 550, niin siellä sinun tulee siis laittaa nämä henkilöt järjestykseen heidän numeroidensa mukaan. Eli siinä järjestyksessä, kun sinä katsot, että kuka on nuorin, kuka sitten ja kuka vanhin. Kyllä. Näin helppoa tämä on ja pottia lähtee jakoon 10.55 tänä aamuna alkavassa lähetyksessä. Mutta siihen saakka sinä voit tehdä sen voittosoittosi vaikka heti nyt, tai ihan koska tahansa. Mutta kannattaa tosiaankin jokainen hetki käyttää hyödyksi. Älä hukkaa sekuntiakaan, vaan nyt pistä tuulemaan oikein kunnolla. Numerohan pysyy samana koko ajan, eli tää on siellä ihan täysillä. Sinä voit soittaa niin monta kertaa, kun vaan ehdit peliajan puitteissa. Aina voit parantaa aikaa ja suoritusta. Älä siis jämähdä siihen yhteen tai kahteen suoritukseen, koska sä voit tosiaankin käyttää kaiken ajan hyödyksi, eli revitpä huumoria siitä. Aivan ehdottomasti se kannattaa, sillä joku tulee rikastumaan tuon 1000 euron verran. Monilta se menee sivusuun, sehän nyt on ihan selvä, mutta sinä kun oot semmonen intellektuelli yöihminen ja oot siellä ruudun ääressä nyt juuri tällä hetkellä, niin ei muuta kuin takomaan sitä puhelinta heti. Meillä ei mitään sen kummempia ehtoja ole, kunhan olet täysi-ikäinen. Se riittää. Vielä ei ole kukaan uskaltautunut peliin mukaan. Voi hyvät hyssykät, kuulkaa nyt. Ei ole tosiaankaan vaikea homma. Hei, ensimmäinen lähti. Loistava. Mä olen siis siinä tuli erittäin selkeästi ohjeet, joten nyt kannattaa toimia niiden mukaan aivan välittömästi. 1000 euroa on siis jaossa tässä pelissä. Joku voittaa tuon summan tänään. Se voit olla sinä, joten ei muuta kuin linjat kuumiksi. Lähde siis heti peliin mukaan. Ja tosiaankin tässä pelissä on tarkoitus laittaa julkisuuden henkilöitä ikäjärjestykseen. Ja tässähän on kolme kappaletta henkilöitä. Siinä on Jenni Vartiainen, Hannu Karpo, Samuli Edelman. Ja tosiaankin tässä on ihan selkeä semmoinen kolmijako. Eli hyvin helppoa esimerkiksi lähteä siitä, että kuka heistä on vanhin. Ja sitten miettiä, että kuka voisikaan olla se nuorin. Ei ole kauheasti vaihtoehtoja, koska niitä on tasan kolme. Voit laittaa ne tosiaankin minkälaiseen järjestykseen tahansa, mutta yksi ainoa järjestys on oikea. Ja se sinun täytyy tietää. Se on ainoa asia, mitä tässä pelissä tulee tietää. Sen jälkeen otat puhelimen käpälään. Lähdet soittelemaan numeroon 0700 80 550. Ja siellä kuulet ensin ohjeet. Ja sen jälkeen sinä pääst laittamaan nämä julkisuuden henkilöt siihen ikäjärjestykseen. Nuorin ensin, sitten se keski-ikäisin ja sitten vanhin. Ja tosiaankin tässä pelissä ratkaisee nopeus, eli se, miten nopeasti sinä laitat nuo henkilöt järjestykseen. Jokaista henkilöä vastaa numero ja sitä kannattaa sitten painaa sitä numeroa kulloinkin, jonka luulet olevan sitten järjestyksessään se oikea. Eli nyt vaan kovasti soittelemaan ja muista se, että aina voit parantaa aikaasi. Ikinä ei tarvitse jäädä siihen yhteen tai kahteenkaan yritykseen, vaan aina voi kokeilla uudestaan. Voi olla, että se ensimmäinen puhelu on vähän sellaista hapuilua, kokeilua, että mitä tämä homma toimii. Ja voi olla, että tulee väärin vastattua, mutta sehän ei haittaa yhtikäs mitään, vaan se on tärkeää.